Minä tulin uskoon myös nuorena miehenä sieltä 5 maailman keskeltä 20-vuotiaana. Ja muistan, kun olimme saman ohjelmatoimiston palveluksessa Sami Babitsinin kanssa ja olimme hyviä kavereita. Ja vuonna 1972 kesää oli semmoista vauhdikasta aikaa. Minun sairaudestani huolimatta, niin minä kuitenkin yritin tehdä kaikkeni ja mennä. Mutta 72 syksyllä mä tulin uskoon sitten ja Sami voitti syksyn sävelen ja hänestä tuli tähti kerralla. Mutta hänen tähden lentonsa loppui yllättäen seuraavana keväänä. Hän siirtyi tästä ajasta pois. Minun lentoni vielä Jumalan armosta jatkuu. Ja olen nämä vuosikymmenet saanut laulaa Jeesuksesta eri puolilla maailmaa. Yli 40 vuotta työkseni ja tavannut lukemattomia ihmisiä. Ja kohdannut lukemattomia sellaisia tilanteita, joissa ihminen on laulun murtamana ja todistukseni murtamana luovuttanut elämänsä Jeesukselle ja rukoillut tuon syntisen rukouksen. Ja olen nähnyt siinä, kuinka ensimmäiset sanat on sanottu. Kylläpä helpotti. Näin sanoi eräs vanki Kuopion vankilassa. Olin siellä pitämässä tilaisuutta. Ja se tilaisuus oli jotenkin niin sellainen jäykkä ja minusta näytti, että nuo vangit olivat tulleet sinne, vaikka ei ollut enää vankila pakkoa niin kuin ennen vanhaan oli. Siinä oli tullut paljon niitä miehiä kuuntelemaan. Mutta näytti siltä, että heidän kasvonsa ja olemuksensa oli yhtä kovia kuin vankilan kirkon kiviset seinät. Ja mikään ei tuntunut auttavan. Ja niinpä minä sitten kuulin työnantajaltani. Pyhä Henki on aina kuiskanut minulle jotakin tärkeissä tilanteissa viime hetkessä. Ja koin, miten hän sanoi minulle, että otan nyt se laulu. Ja minä otin. Nuori mies hoiperrel kulkee kohti kotia. Sydän hällä tuskaa täynnä, jota ei voi kertoa. Valo tuikkii ikkunasta, äiti siellä rukoilee, että Jeesus synninteiltä pojan ottais omakseen. Valo tuikkii ikkunasta, äiti siellä rukoilee, että Jeesus synninteiltä pojan ottais omakseen. Monta kertaa äiti hiljaa polvillansa rukoili. Rakas Jeesus vapahtaja, pelasta mun poikani. Poika raukka maailmalla, pilkkaa näin Jumala. Ei hän koskaan kosta, ei kai häntä olekaan. Poika raukka maailmalla, pilkkaa näin Jumala. Ei hän Herra koskaan kosta, ei kai häntä olekaan. Poika jättää äidin kodin, lähtee kauas kulkemaan. Ei hän äidin rukousta jaksa enää kuunnella.
Äiti tuska sydämellä vielä itkee rukoilee, että Jeesus synnin teiltä pojan ottais omakseen. Äiti tuska sydämellä vielä itkee rukoilee, että Jeesus synnin teiltä pojan ottais omakseen. Vieri nyt on vuotta monta, nyt on koti kylmänä. Yksinäinen hautakumpu kertoo äidin muistoa. Nuorukainen itkee seisoo kylmän haudan reunalla. Sydämessä tuntuu niin kuin äiti huutais poikansa. Nuorukainen itkee seisoo kylmän haudan reunalla. Sydämessä tuntuu niin kuin äiti huutais poikansa. Niin jos voisin äiti sulta vielä anteeksi anoa, tästä lähtein äiti tahdon Jeesustani seurata. Herra kuuli rukoukset vanhan äidin huulilta. Hautakummun päällä nähdään nuorukainen polvillaan. Herra kuuli rukoukset vanhan äidin huulilta. Hautakummun päällä nähdään nuorukainen polvillaan. Ystäväni, onko sulla rukoileva äiti myös, joka rukoillen valvoo vuoteen pimeässä yös? Anna Jeesuksen nyt voittaa elämäsi kokonaan. Silloin kovan sydämesi rukous saa murentaa. Anna Jeesuksen nyt voittaa elämäsi kokonaan. Silloin kovan sydämesi rukous saa murentaa. Kun olin tämän laulun laulanut, niin siinä vankilan kirkossa huomasin laulun aikana, että eräs isokokoinen mies, joka istuu siinä keskiosassa kirkkoa, hän murtui jotenkin, hänen olemuksensa oli sellainen itkuinen jo siinä. Minä kysyin, että onko täällä joku, joka haluat nyt jättää elämäsi Jeesukselle. Tämä mies nosti kätensä. Ja tilaisuus päättyi siihen, kun rukoilimme loppurukouksen siinä. Ja sitten vangit jäi juomaan kahvia siihen samaan tilaan, sinne peräosaan. Ja menimme vankilaan lähetin kanssa siinä tuon miehen luo, joka oli kätensä kohottanut ja halusi siinä rukousta. Sanoimme tuolle vangille, että menemmekö tuonne sivuhuoneeseen, että siellä saamme rauhassa rukoilla. Niin tuo mies sanoi, että ei mitään, rukoillaan tässä vaan. Ja niin me rukoilimme tässä vaan. Ja kun olimme siinä rukoilleet tuon lyhyen syntisen rukouksen, jossa pyydetään Jeesusta tulemaan sydämeen Herraksi ja vapahtajaksi, antamaan synnit anteeksi. Niin tuon rukouksen jälkeen tuo mies itkunsa keskellä sanoi ensimmäiset sanat, kylläpä helpotti. Hän ei ollut mikään nakkikioskin potkija, nimittäin hän oli murhannut työnantajansa juuri hiljattain ja oikeudenkäyntiprosessi oli vielä kesken. Hänellä oli pitkä tuomio edessäpäin. Nuori mies. Mutta Raamattu sanoo, kenet poika tekee vapaaksi,
hän tulee todellisesti vapaaksi. Mä tiedän, että hän oli siitä eteenpäin vapaa mies. Sisäisesti, ulkoisesti vangittu, mutta sisäisesti vapaa. Moni on ulkoisesti vapaa, mutta sisäisesti monien synninkahleiden vangitsema ja sitoma. Ei lähdetä vielä sieltä vankilasta pois, nimittäin samassa vankilassa ja samassa siellä 90-luvun alussa, jos te muistatte jotkut ehkä, kun eräs mies surmasi, raasti vaimonsa ja 2 lastaan. Siitä oli isot jutut lehdissä ja olin silloin Kuopiossa sattumoisin taas käymässä ja tuo samainen vankila pyysi sitten minulta CD-levyjäni sinne vankilaan vietäväksi pojille. Ja minä annoin tietenkin niitä levyjä. Ja meni vuosia. Varmaan 10 vuotta, en muista. Olin Pieksämäellä pitämässä Pieksämäen seurakuntatalolla tai kirkossa jompikumpi. Olin pitämässä iltaa siellä, illan tilaisuus ja kun sitten tilaisuuden lopussa siellä pakkasin levyjäni ja tavaroitani kitarani, niin huomasin, että kaikki muut on lähtenyt paitsi vahtimestari ja yksi mies seisoo siellä oven vieressä ja katselee vähän väliä minua. Ja hän tuli siihen minun luokse lopulta ja hän sanoi hiljaisella äänellä minulle näin, että kiitos Rene niistä lauluistasi. Mä sanoin, että nyt mä en kyllä tiedä, kuka sinä olet. Ja niin hän kertoi, että hän on se mies, joka silloin vuosia sitten surmasi vaimonsa ja lapsensa. Ja hän kertoo elämän tarinansa siinä mielessä, että hän sanoi, että yritin kaikilla mahdollisilla keinoilla surmata myös itseni, koska siellä kun olin pidätetty, niin tajusin, mitä minä olin tehnyt. Olin tappanut lapseni, vaimoni. Hän sanoi, että hän yritti kaikin keinoin tappaa itsensä. Se ei onnistunut. Sitten hän sai sinun CD-levysi ja siinä sen hirvittävän syyllisyyden. Hän sanoi, että se syyllisyys oli niin järkyttävä, se oli niin suuri, että se raastoi minua yötä päivää. Ja hän sitten sai tämän CD ja alkoi kuuntelemaan noita lauluja. Ja vähitellen näiden laulujen avulla hän alkoi nostaa katsetta ylöspäin ja vähitellen hän ymmärsi, että Jeesus Kristus on sittenkin sovittanut minun syntini. Hän haluaa antaa ne anteeksi. Tekoja ei saa tekemättömäksi, mutta synnit saa anteeksi. Ja nyt hän tuli tämän kertomaan. Hän oli siis avovankilassa siinä vaiheessa siellä Pieksämäellä ja hän oli iltalomalla. Hän meni takaisin sinne laitokseen sitten. Minä olen nähnyt omin silmin lukemattomia tapauksia tässä Suomen maassa, josta tuolta Ruotsista käsin olen käynyt nämä vuosikymmenet. Olen nähnyt niin monia ihmisiä, jotka ovat eri elämäntilanteissa tulleet uskoon. Ja se antaa sellaista voimaa aina jatkaa, vaikka tässä jo ikää tulee ja pitäisi olla eläkkeellä. Mä en tiedä, mikä se eläke on.
niin mä olen luvannut työnantajalleni, että niin kauan kun minä jaksan tätä kitaraani kantaa, niin minä menen sinne, minne hän johdattaa. Juuri viikonvaihteessa olimme Virossa siellä. Mulla oli 3 tilaisuutta ukrainalaisille pakolaisille, joita on 50 000 jäänyt Viroon. Heitä on tullut Viron kautta 160 000, mutta 50 000 on jäänyt Viroon. Ja voi sitä ihmisten olemusta, kun katselin sieltä yleisöä, surun murtamia naisia ja lapsia. Ei ollut miehiä, miehet on sodassa. Se oli taas jotain sellaista, että ei voi niin kuin iloita siinä hetkessä. Jeesus sanoi, että itkekää itkevien kanssa. Mutta me olemme nyt täällä tänä iltana vielä jäljelle jääneitä, mutta me emme tiedä koskaan, milloin meillä on viimeinen hetki. Minäkin olen viime aikoina ajatellut, että koskahan minä laulan sen viimeisen lauluni. On ollut tilanteita vuosikymmenien aikana useita, viimeksi 2,5 vuotta sitten, kun ajoin pahan kolarin tai ulos ajon. Mutta sieltäkin Jumala minut nosti ihmeen kautta. Ja niin monta ihmettä hän on tehnyt minun elämässä, antanut ajan päälle vielä jatkoaika. En minä voi jäädä lepäämään, kun minä olen saanut periaatteessa ylimääräistä aikaa. Mun piti kuolla jo 20-vuotiaana silloin siihen vakavaan parantumattomaan sairauteen. Ei ollut mitään tehtävissä. Ja sieltä Jeesus paransi. Ja on tähän päivään saakka auttanut minua ja mun perhettäni ja meitä niin, että olen vain elävä todistuskappale siitä, että Jeesus Kristus on Herra, kuningasten kuningas, Herrain Herra, jolla on kaikki valta täällä maan päällä myös. Mutta Jeesus on myös syntisten ystävä. Hän on myös syntisten ystävä. Eräs nainen tuli luokseni, jo iäkäs ihminen. Hän sanoi, että kun olin nuori, niin uskovainen äitini varoitteli minua, että anna tyttö elämäsi Jumalan käsiin, että anna nuorena, niin säästyt monelta ylimääräiseltä harmilta elämässä. Hän kertoi, että ei sitä jotenkin voinut, vaan se seura, missä hän oli, se veti häntä puoleensa. Ja se maailman riemut ja ne maailman valot oli niin kirkkaat ja niin häikäisivät ja niin lumoavat, että hän meni täysillä sinne. Ja siellä meni 2 avioliittoa. Siellä meni omaisuus, siellä meni terveys, siellä meni kaikki. Ja hän sitten tuommoisena siipirikkoisena, yksinäisenä ihmisenä, iäkkäänä jo tuli sitten, vanha äiti eli vielä. Tuli äitinsä sinne kotimökille ja hän ajatteli, että nyt se äiti, joka ymmärsi vielä kaiken, niin hän varmasti pitää nuhdessaarnan ja sanoi, että muistatko, kun varoitin nuorena sinua. Mutta kun äiti näki hänet, niin äiti sanoi vaan näin, Jeesus on syntisten ystävä. Ja niin hän siinä jätti elämänsä Jeesukselle, tuli uskoon. Ristillä oli ryöväri, joka elämänsä viime hetkellä siinä näkee, että minulla on vielä yksi mahdollisuus. Ja hän sanoo,
Jeesus, muista minua. Remember me. Muista minua, Jeesus. Kun tulet valtakuntaasi. Jeesus kääntyy. Tänä päivänä olet minun kanssani paratiisissa. Ja hän meni sinne paratiisiin. Hän sanoi vain nuo 2 sanaa. Muista minua. Se oli sydämen päätös, sydämen ratkaisu. Ei kuulkaa ystävät meitä pelasta mitkään rituaalit, eikä muotomenot, eikä sakramentit. Meitä ei pelasta ne. Minun korkein näkyvä auktoriteettini on Raamattu, Jumalan sana. Ei traditiot eikä opit, eikä uskonnollisuus, vaan elävä Jumalan sana, jonka Pyhä Henki tekee eläväksi silloin, kun me todella siitä luemme kaikki, mitä hän on meille sanonut ja puhunut eri ihmisten kautta. Meidät pelastaa Jeesuksen sovitustyö, jonka kun me otamme sen henkilökohtaisesti vastaan. Teemme henkilökohtaisen ratkaisun. Niin silloin me saamme kokea, sydämeen tulee rauha, joka käy yli ymmärryksen, joka on siellä, niin kuin meillä Ruotsissa sanotaan, innest inne, sisimmän sisimmässä. Vaikka me joudumme, Uffe sekä minä, olemme käyneet monia elämän laaksojakin läpi, mutta se rauha, jonka Jeesus on antanut sydämeemme, se ei horju elämän myrskyissä, vaan voi laulaa, että pauhatkoonpa elon meri, purtein kestää sen, riittävä on pyhä veri, siksi pelkää en. Me eletään todella vaikeita aikoja. Ja tästä Paavali kirjoittaa kirjeessään Timoteukselle. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä tulee vaikeita aikoja. Ja nyt me elämme niitä vaikeita aikoja. Ja emme tiedä todellakaan, mitä huominen tuo tullessaan. Mutta tänään me olemme täällä ja tänään hän kutsuu. Jeesus sanoi, tulkaa minun tyköni, minun luokseni. Kaikki työtä tekevät ja elämän raskaat on. Minä annan teille levon. Minä annan teille rauhan. Jeesus sanoi, rauhan minä jätän teille. Annan teille oman rauhani. En anna teille niin kuin maailma antaa. Maailma antaa rauhattomuutta, mutta Jeesus antaa rauhan, joka on kestänyt minunkin sisimmässä jo 52 vuotta. Mihinkä se aika on mennyt? Voi että, oikein säikähdin nyt. Niin vierivi elämä pois, kuin venhe se virralla ois. Ja iäksi painunut taakse, sen jokainen hetki ois. Nyt päiväni seuraavat toista, niin pian ne kiitävät pois. Oi Herra, suo armosi mulle, et eloni turhaa ei ois.
niin moni on saapunut iltaan jo elämän elettyään. Ja astuissa kuoleman virtaa ei mitään nyt jäljelle jää, kuin tuhkana haihtuvi tuuleen teot elämän arvottoman. Ja sen, mitä tärkeäksi luulee, sen nähdä saa katoavan. Oi Herra, sua palvella tahdon hetkinä elämäni. Koen onnen taituskien ajon, sä silti oot rakkauteni. En tahtoisi elämä turhaan, en tuhlata hetkiä pois. Suo Herra, suo Herra. Kun perille saavun, myös minulla lyhteeni ois. Jää vaan sellainen olo, että jälleen kerran jollekin täällä ja ehkä monille laulan viimeistä kertaa. Minun yleisössäni on ollut näiden vuosikymmenien aikana hyvin monia sellaisia, jotka yllättäen ovat olleet viimeistä kertaa kuuntelemassa. Sitten he ovat siirtyneet tästä ajasta pois. Ja kuulkaa ystävät, kun me olemme siinä hetkessä, että olemme tästä ajasta lähdössä. Siinä ei merkitse mitään, ketä me olemme, mitä titteleitä meillä on, mitä arvoja meillä on, mitä me edustamme, mitä omaisuutta meillä on, mitä kaikkea meillä onkaan kerätty tänne, kun me keräämme. Jeesus sanoi, että älkää kerätkö aarteita maan päälle, kerätkää niitä taivaaseen. Siinä hetkessä ei mikään merkitse mitään. Ihminen riisutaan. On ainoastaan yksi asia, joka merkitsee ja joka ratkaisee, että minun nimeni on elämän kirjassa taivaassa. Jeesus sanoi, iloitkaa siitä, että teidän nimenne on kirjoitettuna taivaassa. Minä en puhu kirkon kirjoista enkä seurakunnan jäsenluettelosta, vaan minä puhun Jumalan kirjasta. Ja Raamattu sanoo näin, että kun me tästä ajasta lähdemme, on olemassa kaksi paikkaa. Taivas, iankaikkinen taivas ja iankaikkinen kadotus, jota toisella nimellä sanotaan helvetti. Ja se on toisille joka toinen sana. Mutta se on todellisuutta. Jeesus itse puhui helvetistä eniten kuin kukaan Raamatussa. Varoitti. Golgatan veressä voima on. Voima niin siunattu verraton. Pyhässä veressä Jeesuksen. Voima on suuri ja ihmeellinen. Golgatan veressä voima on. Voima niin siunattu verraton. Veri
voi puhdistaa syntisen. Veri voi uudistaa jokaisen. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Veri voi puhdistaa syntisen. Veri voi uudistaa jokaisen. Väsyneet sielut nyt tulla saa. Sairaat ja heikot hän parantaa. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Väsyneet sielut nyt tulla saa. Sairaat ja heikot hän parantaa. Karitsan häihin jo kutsu soi. Karitsan häät kohta alkaa oi. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Karitsan häihin jo kutsu soi. Karitsan häät kohta alkaa oi. Uskoon tulo on aina henkilökohtainen ratkaisu. Ja minä en kysy tämän enempää. Sinä itse tiedät siellä sisimmässäsi, onko siellä Jumalan rauha. Jos ajattelet vaikka ensi yönä tulisi lähtö, niin kuin Jormalla tuli yöllä lähtö, nukkuessa. Jos et huomisaamuna heräiskään enää, olisiko sinulla yhtä autuas tilanne kuin Jorma Rämöllä oli? Hän oli armosta pelastettu. Hän oli antanut elämänsä Jeesukselle. Hänen syntinsä oli sovitettu. Hänen nimensä oli elämän kirjassa taivaassa. Jos et tiedä, oletko ja vai etkö, ja tuntuu, että joku kolkuttaa ja on rauhaton olo, niin tiedä se, että se on Jumalan pyhä henki, joka kolkuttaa sinun sydämesi ovella ja pyytää päästä sisälle. Jeesus kolkuttaa ovella ja pyytää, että saanko tulla sinun elämäsi Herraksi. Sinä voit yhtyä tähän rukoukseen minun kanssani nyt, jos siellä haluatkin jättää elämäsi Herralle. Kiitos Jeesus, että saan tulla luoksesi tällaisena kuin olen. Kadun syntejäni ja pyydän, että annat kaikki syntini minulle anteeksi. Ota minut omaksesi ja anna minulle sinun rauhasi. Kiitos, että varjelet omanasi ja viet minut kerran taivaan kotiin. Aamen. Psalmi 90 ja 12 kuuluu näin. Herra, opeta meitä laskemaan päivämme oikein, että saisimme viisaan sydämen. Jorman muistolle mä haluan laulaa tämän laulun, joka on nyt mielessä, koska Jorma on nyt siellä perillä. Olen kuullut, on kaupunki tuolla, yllä maan päällä pilvien usvain. Luona välkkyväin taivasten rantain.
siellä kerran olla mä saan. Halleluja, mun lauluni raikuu. Halleluja, mä kaupunkiin kuljen. Vaikka jalkani uupuen vaipuu, joka askel mut kotiin päin vie. Olen kuullut, on maa ilman vaivaa ja ilman kyyneltä taistoa huolta. Kipu, sairaus, tuska ei tuota. Siellä kerran olla mä saan. Halleluja, nyt riemuita voimme. Halleluja, jo epäilys haitui. Enää koskaan en horjuen kulje. Olen saapunut Jumalan luo. Olen kuullut, on valkoinen puku ja on hohtavat kultaiset kruunut. Sekä autuas taivainen suku. Siellä kerran olla mä saan. Halleluja, mun henkeni kiittää, kun jo kuulla voin taivaisen laulun. Side katkee, mi maahan mut liittää. Tiedän siellä jo pian olla saan. Olen kuullut, on kaupunki tuolla. On se ihana asia. Näissä tilanteissa sen kokee tämä uskovaisen ihmisen lepo ja rauha siitä, että voin lähteä periaatteessa minä hetkenä tahansa tästä ajasta ja minä olen valmis sen tähden, että Jeesus on sovittanut minun syntini ristillä ja minä olen sen ottanut henkilökohtaisesti vastaan.